pariskuntia, ketkä söi jätskiä käsikädessä puiston penkillä. Ikinä tuollaiset tietysti kiinnittää huomiota, mutta nyt rupesin miettimään sitä, että joo, toi on semmoinen juttu, mitä varmaan ikinä tule näkemään. Ehkä. Eli lääketiede kehittyy puistosta. Tällaisella ajatuksella lähdin sitten liikkeelle. Ja sitten pikkusen rupesi pilvet siinä sitä, niin ei ollut enää niin harmaata. Tuttava koki avioeron sinne sitten samaan aikaan suurin piirtein kuin sain diagnoosin. Ja huomaamatta ruvettiin sitten terapoimaan toisemme sille, kun todettiin, että hitto, että nämä kriisit, tavallaan ihan erilaiset kriisit, mutta tämä niin kaava on ihan sama. Mulla on nyt radiosta vaikka 5 oli siellä, että hei, tämä sanantottelu oli tehty niin just mulle, mutta niillä on minullakin ihan sattu. Löydettiin tavallaan tällaista niin yhtäläisyyttä siitä, että ihan erilainen kriisi, mutta mielit on hyvin samalla tavalla. Se oli semmoinen, niin jotenkin rupesin sitten miettimään näitä asioita vähän ehkä toiselta kantilta. Häntikin meillä remonttia, niin laatutti kylppärin, minä sitten kynnyksellä juttelin sille mukavasti. Se oli tämmöinen työjakossa, niin sitten vaihdettiin ajatuksia. Hän tulee mielellä tänne tekemään lisähektaarin patuksia, että tämmöinen terapiatuokiossa samassa. Sitten päässään työyhteisöön tässä, niin työpaikasta enemmän kuin se tässä sairaudessa. Mutta oli vaan sen takia pohjusti siihen, että minkälaisessa mielenmaisemassa ihminen tuollainen kriisin keskellä kohtaa, niin ajatuksia saattaa hyvinkin tulla päähän. Ja tärkeimpiä asioita selkeästi oli, niin tämä, että sain itse määrittää, miten tähän sairauteen suhtaudutaan siellä töissä. Eli kukaan ero on kyseenalaista tavallaan, totesin, että joo, kurttia huumoria, kohtu rankka musta huumorinsa keino, millä mä selviin tässä niin kaikkein parhaiten. Se täytyy ottaa niin huomioon, että ei muuten ei tule mitään. Se oli niin sellainen, että se hyväksyttiin sitten, että suhtaudutaan sille niin miten haluaa. Sitten oli tämä työyhteisön tuki. Mä sain edelleen kokeilla olevan ammattilainen, mutta ei tarvitse mitenkään